Mä olen Santeri Junttila, etymologian tutkija. Mä olen tutkijatohtorina Helsingin yliopistossa. Mä myös opetan yliopistossa. Esimerkiksi syksyllä mä pidin Etelä-Viron kielen peruskurssin. Ja jo kaksi kertaa mä oon pitänyt johdantokurssin etymologiaan. Ja sen mä aion opettaa myös ensi vuonna. Meidän hanke Suomen vanhimman sanaston etymologinen verkkosanakirja yhdistää kaksi asiaa. Ensinnäkin suomalaiset on kiinnostuneita sanojensa alkuperistä, mutta niitä on tosi vaikea löytää, koska lähdeteokset on jo vanhoja ja uudempi tieto on kaikki alan julkaisuissa, joista sitä on vaikea löytää ja vaikea ymmärtää. Me tuodaan se kaikki verkkoon ja sitten toiseksi me annetaan tutkijoille mahdollisuus julkaista sitä tutkimustansa verkossa. Nyt nykyään on aika vaikeaa löytää sellaisia etymologiselle julkaisemiselle sopivia julkaisukanavia. Olen Juho Pystynen, 33-vuotias fennougristiikan gradua tekevä opiskelija. Olen hankkeessa mukana melko luonnollisista syistä. Olen jo aika pitkään harrastanut Wikipedian ja Wikisanakirjan kirjoittamista ja tuon tähän hankkeeseen siis teknistä osaamista siitä, miten myös kielitieteen tuloksia voitaisiin julkaista verkossa. Meitä on hankkeessa mukana 3 etymologian tutkijaa ja tutkimusavustajaa. Me ollaan kaikki perehdytty suomalais-ugrilaisiin kieliin, mutta lisäksi jokaisella on oma erityinen kielialansa. Minä esimerkiksi olen balttilaisten kielten asiantuntija, meillä on myös germaanisten kielten asiantuntija ja sitten yksi, joka on perehtynyt indo-iranilaisiin kieliin. Minun tavoitteenani hankkeessa on siis luoda tekninen alusta, jossa voidaan julkaista suomen sanojen etymologioita, jotka tulevat sitten tutkijoiden ja myös suuren yleisön luettavaksi. Tällaista alustaa ei vielä ole olemassa ja vanhojen hakuteoksen ongelmanahan on, että ne vanhenevat. Niin nyt olisi sitten mahdollista saada alusta, jonne tutkimustulokset tulevat melko pian kaikkien saataville. Hankkeessa varmasti mielenkiintoisinta tulee olemaan, kun näkee millaisista pienistä puroista hakuteoksiin päättyvä tieto kasautuu. Pääsee näkemään tutkijoilla olevaa hiljaista tietoa ja pääsee tietämään pienissä julkaisuissa olevista tutkimuksista, joita ei välttämättä muuten löytäisi. Tässä hankkeessa on mielenkiintoista olla mukana myös siksi, koska saa hieman lisää jalkaa ovenrakoon ja kenties tulee vähän tunnetummaksi alalla ja kenties myös tulevien työkaveriensa keskuudessa. Tämä hanke on minusta tärkeä, koska kielitieteessä on vuosien mittaan kerätty jo paljonkin tuloksia, jotka löytyvät vain painetuista kirjoista. Nyt verkkojulkaisemisen aikakaudella on minusta hyvä, että saadaan myös nämä vanhemman tutkimuksen tulokset saataville, ei vain ne ainoastaan uusimpien. Etymologian ja kielihistorian tuntemus antaa tosi mielenkiintoista tietoa. Esimerkiksi Suomen muinaisgermaanisten lainojen ansiosta me tiedetään, että ruotsin kielen kung tulee sanasta kuningas, ruotsin kielen drottning muodosta druhtinas, saksan kielen schön muodosta skaunis, ruotsin död taas muodosta daudi ja ruotsin sår muodosta sairas. Jos haluat tietää, miksi suomen kieli on sellainen kuin se on, suomalais-ugrilaisen kielentutkimuksen tunteminen on erottamaton osa tätä vastausta.